Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Kattokaa minkälainen keli on järvellä. Aivan täys peilityyli. Komea sumu nousee. Täällä joku 1,5 astetta lämmintä. Kello on siis 5:30 aamulla. Lähdin tänään oikein kerrankin aikaa sinne. Mutta mennään kalaa. Ja mä pääsen testaamaan tätä mun uutta Hydran R70 sähköperämoottoria. Ajellaan ihan tuonne johonkin muualle, mihin on nyt oltu. Luotailemaan uusia paikkoja. Lasketaan vene ja lähdetään. 7 kilometriä tunnissa näköjänsä. Ihan hyvin. Ja tässä on joku sporttimode. Joo, vielä vaan nousee vauhti. Heitellähän tässä hetken aikaa vähän lippaa. On nyt semmonen paikka. Valtavasti käy jotakin kalaa tuossa pinnassa koko ajan. Tuolla. Mietin, että voisiko ne olla kirjolohta. Siinä. Nyt lähdetään jatkamaan matkaa. Ei me tästä näitä saatu. Kaikki lipat heitin jäikkelevan, mitä mulla oli mukana. Omiesti kyllä molskotti siinä. Mä luulisin, että ne oli kirjolohi. Sen verran komeita pärskäyksiä oli. Tuolta löytynyt ensimmäinen vähän parempi kala. Nyt tippuu jiki ja lähti heti. Ei käy. Tuoko takaisin? Auki siellä kävi. Vähän myöhästyy. Vastaisku. Siinä olisi jonkunmoinen kuha tuossa. Nyt on kala ruudussa. Nyt olisi hyvä kala. Voi persetti. Siirsin ton kameran tonne. Ei reaktiota. Siellä. Voi Jessus, mikä möllykkä. Lähti perään.
Nyt olisi iso hauki. Nyt olisi iso hauki. Ei. Olihan kukaan möllykkä se äsken. Pitää edes syödä välillä vähän, niin tulisi parempi mieli. Ui samperi. Nyt pirun kyttiä pakki päälle. Ui, mikä möllykkä, hauen möllykkä, pöllykkä. Siellä on kuhakin takana. Siitä tulloo. Justiin siirsin taas tuon puhelimen tuohon, kun se on tässä tiellä aika raakasti nyt ollut. Kun mä siirsin tätä penkkiä vähän edemmäs, niin nyt mulla ei ole tässä tilaa yhtään, jos tuo Jeesuksen puhelin on tuossa. Niin vähän sekin ärsytti. On liikkuvaa sorttia nyt nämä kalat. Täällä mosahutti hauki äsken komiasti. Katsotaan, saadaan tuosta iskemään. Tuolla kaihlikon reunassa. Tässä on aivan rantaa. Ei se halua. Pistin kuulkaa vain vaaput vetohon ja nautitaan. Ajellahan hyträllä pois tiehensä. Oli jotenkin niin turhauttavaa oli, että en tiedä. Mä rupesin, mitä Jeesus sitä pitääkin olla vaikeaa. Jotenkin niin isos liikkeessä koko ajan nuo kalat, ettei niinku mennyt aivan hermot tuohon heittämiseen. Niin mä ajattelin, että mitä Jeesus sitä pitää hakata päätä seinään. Ja yrittää heittää siinä täsmänä, niin pistetään vaaput vetoon ja vedellään uistinta. Täällä on aivan mahtava keli. On kyllä positiivisesti yllättänyt tosiaan tää moottori, kun mullakin on ollut tässä oikeastaan se koko kesän aikomus hankkia tähän joku perämoottori. Ja en oo saanut sitä vielä hankittua, niin OPM tarjosi mulle tätä hytraa käyttöön ja mä ajattelin, hitto, toihan voi ollakin ihan hyvä ja sopiva tähän mun veneeseen ja varmasti riittää vauhtikin. Tälläkin järvellä niin täällä ei yli 10 saa edes ajaa, niin tällä just se 10 kilometriä tunnissa pääsöökin. Näitä pieniä vesistöjä niin liikkuu tällaisella sähköperämoottorilla mun mielestä oikein mukavasti. Elikkä tosiaan Hytran R70 Digitalon malli ja on ihan uusi sähköperämoottori. Ja Motonetilla on tällä hetkellä myynnissä näitä, sieltä saa. Ja näitä on 3 eri mallia. Tää R70 oli muistaakseni se tehokkain malli. Ja tämähän oli todella yksinkertainen asentaa. Trukkiliittimet ja kaikki valmiina. Ei ollut mitään muuta kuin laittaa akun kengät kiinni, niin se oli siinä. Ja täältä löytyy tosiaan
digitaalinäyttö, mikä näyttää akuvarauksen. Sitten on sporttimode, säädettävä kahva. Ja tää on ihan huippu tässä vetouistelussakin, tää portaaton nopeuden säätö. Tästä mä tykkään. Hetkonen. Ei nyt. Pohojahan taitaa rapsia. Mä jos äikähdettä nykkö, mä saan vielä kalan tästä. Korkeuden säätö ja sitten on portaaton tämä ohjauksen jäykkyyden säätö. Mä olin varautunut itse asiassa 3 akulla tälle reissulle. Tosi pitkä matka on ajeltu ja aamulla mentiin aika lujaa tonne päin. Että mulla loppuu akku kesken, että mä joudun tulla keulamoottorilla pois. Niin mä oon aina vaan samalla akulla liikenteessä, ei ole tarvinnut vielä vaihtaa. Ja niin kuin tätä markkinoitiinkin, että on todella pieni kulutuksinen ja on kyllä ollut sitä. Ihan älytön. Että tohon kun ostaa jonkun 120-150 amperituntisen litiumakun, niin tällä ei ole todella pitkään. Ei siinä. Jos tulee Hydrasta kysymyksiä, niin laitahan kommentteja ja kysy pois. Ja mulla on tässä vielä varmaan noin kilometri veneenlaskupaikalle. Mä vetelen tässä uistinta kaikessa rauhassa tonne veneenlaskupaikalle. Mutta ei se näytä nyt kuulkaa kalaa mulle antavan tämä lammikko tänä päivänä. Mutta kiitoksia, jos taas jaksoit katsoa tänne asti. Oli vaikea päivä. Vähän sellainen jopa turhautuminen tuli itselle, että ei tää voi olla näin vaikeeta, mutta kyllä se vaan on. Kato. 7 metriä vettä, siellä kävi kala. Joo, mutta ei jäänyt. Mutta se on semmoista. Kireitä siimoja ja moro.